Nyt on hei takana 6 yritysvierailua. Ollaan opittu kaikenlaisia asioita. Mitä me viedään Seinäjoelle terveisinä sikäläisille yrityksille? Koska me ollaan nyt näitä täällä sparrattu. No, oikeastaan yksi asia, mikä nousi esille ja mikä varmaan osaltaan tulee siitä teollisuushistoriasta, niin täällä sellainen laatu ja laadukkuus siinä tekemisessä nostaa päätään ihan merkittävästi. Et se on ollut yksi sellainen asia, että tietyllä lailla historia on opettanut sen heille, ja meillä on vähän toisenmoisia asioita sitten, mitä me ollaan opittu. Joo. Sitten noiden ihan pienten yrittäjien suhteen täällä, niin semmoinen tavallaan tulee ehkä siitä itsensä arvostamisesta, se, että osaako esimerkiksi hinnoitella oikein, laskea katteet oikein, ja se on täällä ongelmana. Mutta mä en tiedä, onko yrittäjä koskaan siinä asiassa valmis. Mutta varmaan meillä päin voisi kuitenkin lisätä sitä tietoisuutta yrityksille, että mitenkä lisätään vaan yksinkertaisesti bisnestä. No joo, kyllä se on ihan totta, ja mun mielestä se on asia, mikä kannattaa ottaa jalustalle, koska se on kaikkien etu. Se on niin meidän kaupunkilaisten etu, kaupungin etu, kuin sitten niiden yrittäjien etu. Ja nimenomaan se, että miten se hinnoittelu, lisämyynnin keinot ja sitten ihan suoraan se käyttökatteen kasvattaminen, että miten se tehdään ja se tehdään oikein. Että aina pitää niin kuin muistaa, että yritys ei saisi koskaan olla liian halpa, ei liian kallis, vaan sen pitäisi myydä ne palvelunsa oikeaan hintaan. Mm. Tämä näkyy täällä ja mun mielestä se sama haaste on vähän siellä meillä kotonakin. Kyllä sä saat olla liian kallis, mutta silloin se pitää olla se sun brändi, että sä oot se. Niin, saat se, jolta saa harvoin tuotetta ja kovaa hintaa, ja se on se juttu. Joo. Mutta niitä on vähän. Kyllä, mutta sitten taas sellainen, käännetään tämä keskustelu näin, mistä me pidetään kiinni? Seinäjoella. Asenteesta. Asenteesta. No todella. Joo. Se on ehkä myös siitä ylpeydestä, omasta tekemisestä. Ja mikä niinku täällä oli ehkä se isoin asia, että täällä puuttuu se yhteisöllisyys, ja se on meillä todella vahva, ja mun mielestä sen niin kuin vaaliminen on kaiken ajan, ja mun mielestä noilla asioilla me pärjätään edelleen hyvin näissä tutkimuksissa. Just näin. Hyvä.